Kuulijat ja katselijat, kohta lähestyy minun 1000 videon rajaa. Minä aloitin muutamia vuosi sitten, mutta käyttö oli hyvin satunnaista ja aktivoiduin uudelleen noin pari vuotta sitten, jonka jälkeen näitä videoita on tullut kuin liukuhihnalta. Katsojamäärä tällä hetkellä on siinä noin 54 000, tämä kävijöiden määrä. Ja katsojat ovat 97% Suomesta. Ja loput hajantuvat sitten etupäässä läntiseen Eurooppaan ja muualla sitten. Että tällainen kanava tämä on. Ja kuvan laatu saisi olla kyllä parempi, mutta mulla ei ole sopivaa erillistä kameraa käytössä siihen tarkoitukseen, jotenka kuvaan tietokoneen kameralla tällaisessa erillisessä kamerassa laatuun olisi kyllä parempi, mutta koetetaan näillä pärjätä. Ja lisää videoita tulee varmasti niin, että kyllä siellä muutaman kuukauden päästä on reilusti yli 1000 videota.